Onks mä noin huonoa seuraa? Ei, et oo, anteeksi. Menin vaan myöhään töissä, kun oli niin paljon pelaajia. Eikö sä yhtään huoleta pyörittää tota peliluolaa? Se on kumminkin laitonta. Vaikka et Lasse huolettaa se enemmän. Aika pientä se on kuitenkin yhteen toiseen rikokseen verrattuna. Sitä paitsi sun mutsiskin oli siellä eilen. Ei jaa. Joo, se pelasi isosta potista, mutta sit se hävisi kaiken. Missä sä olisit tarvinnut niitä rahoja? Varmaan uuteen käsilaukkuun. No. Mennäänkö meille? Mä voin keittää sulle paljon sen kahvia, niin saadaan sutkin hereille. Vai et sä haluu? Lasse varmaan pomppii onnesta, kun se näkee mut. Se tarvii vaan aikaa sulatella tätä koko hommaa. Hei. Oletko sä lähes pelaa vai? Joo. Hei, lähtikö messiin? Sä et halua nähdä mua mailla kädessä. No totta. Mut sinä. Sun se varmaan onnistuu. Mitä siltä ei onnistus? Kiitti kutsusta. Mulle on luistava. No niitä saa vuokrattua. Me vaan. Se voisi olla ihan hyvä juttu. Noni. Se on sitten sovittu. Eli otetaan vävypuoka messi. Tulee hyvät pelit. Thank you.